Saudi-Arabia ja Arabiemiirikunnat ovat juuri vastaanottaneet massiivisen erän ukrainalaisia torjuntadrooneja. Huomionarvoista on, että tarkkailijat havaitsivat ukrainalaisia Antonov 26 rahtikoneita lentämässä edestakaisin Saudi-Arabiaan ja Arabiemiirikuntiin, mikä vahvistaa merkittävien määrien toimitukset osana Ukrainaan solmittuja torjuntadrone-sopimuksia. Toimituksen ajoitus ei ole sattumaa, sillä Yhdysvaltojen ja Iranin väliset jännitteet ovat jälleen kärjistyneet avoimeksi yhteenotoksi, vetäen jälleen mukaan myös lähialueen Persianlahden valtiot. Tämä viimeisin eskalaatio on yksi merkittävimmistä, sillä Yhdysvallat laukaisi ohjuksia useisiin kohteisiin Iranin rannikolla, kun taas Iranin vastaiskut ovat aiheuttaneet merkittäviä vahinkoja Yhdysvaltain tukikohdalle Jordaniassa. Mutta sen lisäksi, että Iran on iskenyt lähistön Yhdysvaltain tukikohtiin, se on lähettänyt aaltoja Shahed-droneja öljynjalostamoihin, lentokentille ja muuhun siviili-infrastruktuuriin Persianlahden valtioissa, kuten datakeskuksiin ja suolanpoistolaitoksiin. Tämä voi kuitenkin mahdollisesti johtaa vielä suurempaan eskalaatioon ja paljon raskaampiin iskuihin, kuten Iranin sodan alussa tapahtui. Uhkaavat eskalaatiot ja aiemmat epäonnistumiset Shahed-dronejen uhan torjumisessa ajavat Persianlahden valtioita kiirehtimään ilmapuolustuksensa päivittämistä. Tämä paine sai Saudi-Arabian ja Arabiamiirikunnat liittoutumaan maan kanssa, jolla on todistetusti kokemusta iranilaisten dronejen ja niiden paranneltujen venäläisversioiden pysäyttämisestä. Koko yhteistyö Ukrainan kanssa alkoi kuukausia sitten, heti kun Shahed-dronejen aiheuttamat tuhot alkoivat kasvaa alueella. Ukraina lähetti yli 200 kokenutta drone-operaattoria ja kouluttajaa Saudi-Arabiaan, Arabiamiirikuntiin ja muihin Persianlahden valtioihin suorittamaan alkuvaiheen kokeiluja ja integroimaan erikoistunutta tutkan seurantasoftaa. Alkuvaiheen testiajoissa nämä ukrainalaiset ryhmät onnistuivat ampumaan alas lähestyviä shahedeja edullisilla torjuntadroneilla, mikä yllätti paikalliset komentajat. $2,000 drone pystyi helposti eliminoimaan uhan, johon he olivat aiemmin käyttäneet $1,000,000 ohjuksia. Tämän vuoksi Saudi-Arabia ja Arabiamiirikunnat kasvattivat välittömästi tilauksiaan varmistaakseen nopean ja käyttövalmiin toimituksen. Nämä toimitukset Persianlahden valtioihin ovat olleet mahdollisia Ukrainan nykyisten drone-tuotantokyvykkyyksien ansiosta, sillä vuoden 2026 puoliväliin mennessä valmistusnopeus oli noussut 2,000 torjuntadroneen päivässä. Itse asiassa nykyinen massatuotanto on saavuttanut tason, jossa Ukraina valmistaa niitä enemmän kuin tarvitsee puolustautuakseen Venäjän jatkuvilta hyökkäyksiltä. Ukrainan puolustusviranomaiset arvioivatkin, että vientiylijäämää on saatavilla 5,000–10 000 torjuntadroneen kuukaudessa kansainvälisille kumppaneille. Tämä tuotannon mittakaava osoittaa, että Ukraina aikoo hallita kasvavia edullisten vastadrone-järjestelmien markkinoita hyödyntäen täysimääräisesti tämän strategisen ja taloudellisen hyödyn. Todennäköisesti tuhansien ukrainalaisten torjuntadrone-yksiköiden ansiosta Persianlahden valtiot ovat nyt huomattavasti paremmin valmistautuneita torjumaan iranilaisten dronejen massahyökkäyksiä kuin konfliktin alussa. Taisteludata ensimmäisistä kokeiluista ukrainalaisten asiantuntijoiden kanssa osoitti, että nämä edulliset torjuntadroneet ovat saavuttaneet yli 90% torjuntaprosentin lähestyviä iranilaisia shahedeja vastaan. Lopulta tämän nopea ukrainalaisten taktiikoiden ja laitteiston käyttöönotto sulkee alueen merkittävimmän ilmapuolustuksen haavoittuvuuden ja luo kestävän, kustannustehokkaan suojan iranilaisia droneparvia vastaan. Kaiken kaikkiaan ukrainalaisten torjuntadroneiden massiivinen toimitus sinetöi historiallisen roolinvaihdoksen, jossa Ukrainasta tulee keskeinen kansainvälinen turvallisuustoimija, samalla kun se käy täysimittaista sotaa omalla maaperällään. Taistelussa testattujen torjuntadroneiden saatavuus vähentää välittömästi Iranin mahdollisuuksia painostaa naapureitaan Shahed-droneparvillaan. Välittömän taktisen kriisin ratkaisemisen lisäksi Ukrainan asiantuntemus osoittautuu erittäin tärkeäksi monille liittolaismaille, tehden Ukrainasta korvaamattoman kumppanin lämmölle. Drone-diplomatiallaan Ukraina muuttaa sodan ajan innovaation globaaliksi vaikutusvallaksi, ja massatuotannon kiihtyessä Ukrainan rooli dronepuolustuksen kehityksessä tulee vain kasvamaan. Jos haluat katsoa sensuroimatonta taistelumateriaalia, jota käytimme tässä raportissa,
Käy tutustumassa interaktiiviseen uutiskarttaamme. Täällä meitä eivät rajoita YouTuben säännöt, ja voimme vihdoin näyttää sinulle täyden, leikkaamattoman version siitä, mitä todella tapahtui. Mutta mikä on vielä tärkeämpää, tämä kartta antaa sinulle pääsyn kaikkiin analyyseihimme merkittävistä tapahtumista, jotka menevät paljon pidemmälle kuin mitä voimme sisällyttää lyhyisiin päivittäisiin videoihimme. Lopuksi julkaisemme virallisesti interaktiivisen karttamme toisen sukupolven. Näytölläsi näkyvä kartta on merkittävästi parannettu ja huomattavasti tehokkaampi versio, jossa on entistä kehittyneempiä ominaisuuksia ja uutisanalyysityökaluja. Uuden kartan julkaisun kunniaksi käynnistämme myös 50% alennuksen kaikista tilausvaihtoehdoista. Alkaen vain 4 Yhdysvaltain dollaria ja 99 senttiä saat paitsi premium pääsyn karttaan, myös kaikki eksklusiiviset strategiapäivityksemme, rintamalinjan katsaukset ja strategiset geopoliittiset videot. Käy siis katsomassa linkki kuvauksessa ja liity yhteisömme eksklusiiviseksi jäseneksi. Arvostan todella jokaista, joka on lähtenyt mukaan, tukenne merkitsee meille valtavasti.